Mitä jos tauko ei keskeyttäisi työtä, vaan mahdollistaisi sen? Olen Klaus Laine. Kirjani Pieni tauko, suuri voima syntyi tarpeesta tuoda palautuminen osaksi arjen todellisuutta, silloinkin kun työ ei pysähdy. Kirjan ytimessä on palautuspolku, selkeä, vaiheittain etenevä menetelmä, mikä yhdistää mikrotauot, rajojen vetämisen ja oivalluksen siitä, miten aivot oikeasti palautuvat. Tämä ei ole pelkästään yksilön työkalu, vaan koko työyhteisön. Ajatellaan hetken opettajaa. Hän huomaa iltapäivisin keskittymiskykynsä heikkenevän. Hän päättää kokeilla minuutin silmäjumppaa ja 3 syvää hengitystä. Ja pieni pysähtyminen auttaa häntä palauttamaan vireystilan ja läsnäolon. Yksi pieni tauko ja työn laatu saa mahdollisuuden parantua. Kirjaan on koottu 61 tutkimuslähdettä viime vuosilta stressistä, palautumisesta ja työn kuormituksesta. Mutta tärkeintä, mukana on käytännön ratkaisuja, jotka toimivat. Kirja on nyt painossa ja pian käsissäsi. Varaa omasi ennakkohintaan osoitteesta palautuspolku.fi.